90-84. Vierasjoukkojen puolelta tervetuloa Lahteen myös Jimi Koskinen vierasjoukkojen paidassa 5 minuuttia peliaikaa tänään. Miltä se peli maistuu? Ei, ihan hyvältä maistuu ja hyvältä näyttikin osittain. Totta kai askel oltiin jäljessä, varsinkin tuossa noin ekalla puoliajalla. Ja ei kai siinä sitten niin kummempaa. Tiukka peli saatiin loppuun kuitenkin vielä, niin se oli ihan positiivista, mutta paljon jää parannettavaa vielä puolustuksena. Mutta alkuhan teillä oli peli kuitenkin ihan näpäkkä, mutta johonkin se katosi sitten se ote siitä aivan varmaan. Joo, se oli kyllä hyvä, ihan hyvä alku, ekat minuutit, sen jälkeen se vähän katosi siitä. Hyvä, että päästiin lähelle vielä lopussa. No, viime kausien perusteella varmaan tiedät itsekin aika hyvin, miten Lahti pelaa, miten mikä tänään vastustajan tekemisessä oli ominta namikaa ja mikä siinä oli vaikeaa teille? No, kyllähän siellä oli tuttuja pelaajia ja vaikka pelaajatkin vaihtuu siellä vuosittain, niin samoja juttuja siellä pysyy ja sama coach on ollut siellä, niin samoja kuvioita. Kyllä siellä on muutamia juttuja, mitkä on ollut edellisenkin vuosina. Kovaa taistelua on siellä. Kiitoksia. Ryan Wright, congratulations for the win. What were the main things tonight for this win? I think the main things tonight for us were, the way we shared the ball, the way we were able to move the ball on offense. And, we missed a lot of open looks in the first half, but in the second half we made them when they countered. I think against a team like this that is so big and so physical, we just tried to really move the ball and just try to play as a team. And, make or miss, I think we did a pretty good job of that. Yeah. There were a couple of big guys against you under the basket. How did it feel to play against them? I felt like I just finished a UFC fight. I felt like I finished a UFC fight or a boxing fight. But, that's this league. This league is very tough. It's very physical. And, I feel that, I think that the refs did a pretty good job at just, letting us mix it up, letting us, bang against each other. And, it was fun because he's a great player. He's a really great player, Giles. And I feel like, I got better, trying to work against him. So. Okay. Onko kysyttävää pelaajalta? Eikö? No niin, kiitos pelaaja. Thank you, players. Let's go. Päävalmentaja Sami Toiviainen, aika tiukka ja tasainen peli ja varmasti teiltä aikamoinen rutistus tähän 3 pelin sumaan. Miltä se vaikutti? No se vaikutti oikeastaan siltä, että et me oltiin tietyllä lailla vähän jäljessä. Alku oli meiltä hyvä. Se mitä eilen kerättiin katsomaan ja käymään läpi kävellen asioita, niin siinä alussa se toteutui ihan oikeastaan niin kuin elokuvissa ja meni ihan täysin suunnitelman mukaan. Saatiin niin kuin tietyt pelaajat tekemään niitä juttuja, mitä me oikeastaan haluttiin, mutta sen jälkeen tietysti Lahti on niin hyvä joukkue, että eihän se nyt jää siihen, että me vaan rallateltaisiin jonkun 09 tai 08, mitä se oli jälkeen niin kuin loppu 34-36 minuuttia, niin ei tietenkään. Ja Lahti toteuttaa omia juttujaan kurinalaisesti. Heille ei tule ihan hirveästi sellaisia, niin kuin, sellaisia heittoja, että niin kuin tarvitsisi päätä rapea, että miksi se otti. Niitä on aika vähän, niin siinä he on hyviä. He on erinomainen kotijoukkue. Valitettavasti vaan täällä oli tänään hiljastakin melkein virkossa moneen otteeseen. Toivottavasti ihmiset löytäisi vähän paremmin tänne paikalle, koska tämä pelaa jotenkin hyvää korista tämä joukkue. Sitten meillä 3. jakso oli se iso ongelma tänään. Kadotettiin se fokus siihen enemmän tuomareille juttelemiseen. Sitten laitettiin pari helppoa ohi, niin se vaan kertautui se turhautuminen ja päästettiin 12 pisteen karkumatkalle. Ja tultiin vielä peliin mukaan, saatiin kuitenkin Kanervolle erinomainen 3 pisteen heitto. Ja sitten Bennerman, se yksi vapari lipsatti ohi, niin ei saatu sitten riipari, että olisi päästy vielä yrittämään. Et sinänsä joo, oli mahdollisuus vielä, mutta kyllä se joukko, joka oli energisempi ja aktiivisempi 40 minuuttia, niin voitti tämän. Ajoittain me oltiin ihan ok hyviä, mutta sitten taas huonot jaksot oli tänään pidempiä kuin meidän tällä kaudella monesti ollut. Että et
siinä niitä suurimpia syitä. Niin, kuitenkin viimeisen neljännekseen 27 pinnan ja mukaan peliin. Mitä hyviä asioita tästä pelistä voi teidän kannalta löytää? No, Devon Chilesin jaksaminen. Kuitenkin hän oli sieltä mä eniten epäilen, että jaksaako pelata. Pelasi erittäin hyvän pelin. Ja hyökkäyspäässä ei ole kauheita ongelmia. Tulee sieltä, niin kuin kolmas jakso oli huono, jos me ruvetaan ihan liikaa hautamaan palloa ja näin. Mutta siitä mä oon tyytyväinen. Mutta puolustuspäässä ne meidän isoimmat ongelmat on tällä hetkellä, vaikka ollaan pelejä voitettu. Me ollaan voitettu aika paljon hyökkäämällä. Niin nyt meillä on 12 päivän ottelutauko, niin me kyllä keretään ensi viikko paneutua siihen. Ja varmasti käytetään se koko viikko siihen puolustuspään kehittämiseen. Että ei siinä. Levypallon pelaaminen meillä on hyvä. Ja sitten yksi tietysti, kun tilastoja nopeasti tuossa katoin, niin 31 vaparia versus 10. Okei, kolme kertaa kun me lopussa rikottiin, että sanotaan, että 25-10 vaparit vielä siinä vaiheessa, kun pelataan peliä ilman, että meidän tarvii rikkoa, niin siinä näkee, kumpi joukko oikeasti oli aktiivisempi. Kyllä vain. Sitten Ilkka Palviainen. Aika hieno kotivoitto kotiyleisö. Hyvän kannustuksen tuella, vaikka tässä sanottiinkin, että hiljasta tänään olisi ollut, mutta mitä sä näet tämän pelin kaiken kaikkiaan? Toiveen on tottunut niin kuin vaan Mekkalaa siellä jumppahallissa Kauhajoella. Niin. Sanon ihan ensimmäiseksi, että niin kuin loistava taistelu Karhulta, kuten ihan kolme matsia. Ja kollega sanoi tuossa, niin ei se väsymys näkynyt siinä. Totta kai se näkyy jossain vaiheessa siellä, mutta siihen, että niin kuin Karhu on erinomainen koripallojoukkue ja pystyy osoittamaan, että on vielä todella hyvässä fyysisessä kunnossa. Sen, että toi on sellainen rypistys, että niin kuin, mikä nämä herrat on vetänyt tuossa matkustamiseen, niin, että niin, se olisi ihme, jos se ei jollain tavalla näky. Todella tyytyväinen voittoon. Tyytyväinen siihen, että pelattiin mun mielestä enemmän tai vähemmän niin eka 5 minuuttia lukuun ottamatta niin hyvä 35 minuuttia. Ja siinä me oltiin aika passiivisia siinä ensimmäisen 5 minuuttia. Me epäröitiin, me ei pelattu itseluottamuksella, mutta oli mahtava nähdä ja oikeasti helpottava nähdä ja tuntui todella hyvälle, että niin kuin sellaisia asioita, mitä ollaan harjoiteltu ja etenkin sitä ratkaisuvalmiutta ja heti toimimista siellä, niin sitä rupesi näkymään tuossa. Ja me saatiin aika kivasti tehty mun mielestä koreja tänään ja pisteitä. Sen, ettei ole paras koritekojoukkue ollut missään nimessä. Ja saatiin esimerkiksi Wernermanin avulla saatiin niin tänään sitten taas ihan rutosti pisteitä. Hän oli fantastinen tänään hyökkäyspäässä tuossa. Mut mun mielestä mikä oli, että meidän toisen puolen alku oli todella hyvä. Kolmosneljännes oli tosi hyvä peli meille. Se, että niin yritettiin pitää tempoa yllä ja tappaa Karhu temmulla siinä, mutta ei kuitenkaan niin saatu heitä pudotettua kyydistä tuossa noin. Niin, tilastoistakin aika helppo poimia Wernermanin suoritus, mutta aika laajalta rintamalta kuitenkin tietyllä tavalla saatiin tänään onnistumisia vai mitä? No ehdottomasti Atte Perttu, täsmäase. Naulaa heitot just silloin, kun joukkue sitä eniten tarvitsee, niin unohtumatta myöskään muita, joka äijä tuossa noin täytti paikkansa. Et Matias Ojala tekee todella hyvää duunia koko ajan, kun on kentällä. Ja sen, että niin Ojala pääsi vielä ehkä omimmilleen tuossa noin, kun Wernerman pystyisi koraan niin hyvin, niin siihen, että niin Ojala pystyi sitten niin antaa oma panoksensa siihen meidän puolustuspäähän. Juuri näin. Onko vielä kysyttäviä? Ellei, niin pistetään pelipaketti. Kiitokset valmentajalle. Kiitos.